Vuosi sitten me vietettiin talvi vähän erilaisissa kuvioissa, kun päästiin toteuttamaan meidän unelmaa, että ollaankin talvi Euroopassa. Ja nyt tämä talvi meni vähän eri paikassa. Meni eri paikassa. Nyt oltiin tämä talvi. Asuttiin autossa Suomen talves ja aika kylmässäkin talves. Ja tällä videolla sä pääset vähän meidän fiiliksiin. Mimmoisia ajatuksia tässä nyt sitten oikein tuli? Niin, ajateltiin, että kyllä tämäkin nyt sitten täytyy kokeilla. Monihan asuu ympäri vuoden autossa ja meidän piti saada selville, että olisiko se meidän juttu. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa. Tämän karavaanin on nyt aika siirty talviteloin. Ja tätä mökki. Ja siirrytään pelkästään autoasumiseen. Toki me ollaan siis asuttukin vallan autossa, vaikka me ollaan mökillä oltu. Nyt alkaa jo näyttää semmoiselta, että on aika siirtyä maihin. Saas nähdä, mitä hauskaa on tiedossa. Mehän oltiin Rairannassa soppatreffeillä ja samassa yhteydessä vähän katteltiin, että mistä me saataisiin paikka talveksi. Ja meillähän kävi hyvä tuuri, että tämmöinen ihminen tai pariskunta, kenellä on tämmöinen vuosipaikka, niin ne oli vienyt vaunun pois nyt talveksi. Ja mehän saatiin tässä nyt sitten kausipaikka huhtikuun alkuun saakka. Ja loistava juttuhan tässä on se, että tässä on komea terassi. Me saadaan tähän nyt sitten hyvin meidän teltta kylkeenkin. No, nyt on palapeli. Niin jo. On poja kätevä. Saadaan vähän lisää eristystä. Vähän teltan polattia. No niin se käy. Aika hyvä. Talvi tuli tänä vuonna tosi aikaisin, oikeastaan saman tien, kun me päästiin asettumaan. Ja tämän meidän teltan kanssa oli ensin vähän harjoittelemista. Ei aluksi uskallettu pistää tarpeeksi ilmaa noihin tolppiin. No, mitä mieltä sä olet tästä meidän elintasosiivestä? Kyllä varmaan hyvä on. Se olisi pysymään koossa. Niin. Ei se mitään kauhean lumikuormaa kestä. Mutta eikö se siitä? Hyvä siitä tulla. Meidän täytyy joka vuosi päästä tekemään ainakin yksi reissu Lappiin. Ja tänä vuonna se oli tässä itsenäisyyspäivän viikolla. Joo. Mitäs miette? Henkilöauton liikkeelle ja just se meinasi, että kyllä matkailuautolla on kyllä reissaaminen paljon mukavampaa. Mutta eikö se tästä tämäkin homma suttanut? Joo, ja kyllä sitä sitten taas muistaa, että millaista se on, kun koko takapoksi ja suksipoksi ja kaikki paikka on täynnä tavara. No, kaksi ihmistä. Mä ihmettelin, että kuin ollenkaan, kun meillä oli 3 lastakin joskus kyltis ja pohjoiseen mentiin, niin oli kaikki mahtuu ja lapsetkin vielä takapenkillä. Nyt kun me ollaan 2, niin meillä on katto, no boksi on täynnä tavaraa ja koko varmariauto, voi hyvää päivää. Ja vielä täytyy vähän tässä ruveta tinkimään. Meillä on toi auto sen verran iso näköjään vaan siitä, että siellä sitä tavaraa ja mitä kaikkea tarvitaan. Ehkä mä luulen, että tässäkin on nyt vähän ylimääräinen.
täytyy muistaa, että ei me nyt todellakaan kahdesta sulla. Meillä on tämä iso koira, mikä vie meille niin paljon tilaa, että ei oikein mitään muuta mahdollista. No se on totta. Ylläksen lähtiessä niin mietittiin, että miten me toi auton kanssa tehdään, että jätetäänkö siihen lämmöt päällä vai otetaanko pois. Ja aikamoiset pakkaset on nyt ollut koko ajan täällä Etelä-Suomessa, niin päätettiin sitten, että otetaan lämmöt pois ja päästään vedet pois ja puhalletaan putket tyhjäksi ja niin edelleen ja jätetään auto kylmäksi siihen reiluksi viikoksi. Nyt kun me tullaan takaisin kotiin, niin meidän Joel on käynyt pistämässä sinne Alden päälle, että siellä pitäisi auto olla lämmin. No, nyt me ei näyttä. Mökki on lämmin. Mökki on lämmin. Kiva tulla kotiin. Sitten olisikin edes taas se matkustamisen ikävin osuus. Tämä tavaroiden purkaminen. Ja aika tavalla sitä kyllä sit fölis olikin. Arkiaamun kuviot. Esa on mennyt jo töihin ja me Elmon kanssa tästä hetken päästä perässä. Hieno aamu. Vähän on pakkasti lumimaas ja Elmon kannalta ihan loistava keli, kun ei tarvi olla jatkuvasti pesemistassua. Tossut jalkaa ja loimi päällä ja menossa. Tästä se päivä taas alkaa. Elmohan tulee meillä aina töihin mukka. Hänellä on siellä ihan omat duunit. Jätkä nukkuu pitkät päivät. Ja sit kun kello tulee 5 tai viimeistään 5:30, niin sitä alkaa rapina käymään oven takana. Tulisi aika ruveta lähtemään kotiin. Hänellä on aika tarkka toi kello ja itse asiassa kun kelloi siirrettiin syksyllä, ja sitten tietenkin rupesi hänenkin kellos aikaistamaan ja sieltä tulee ilmoitus aika äkkiä, että nyt olisi sitten jo niinku nälkä ja aika lähteä kotti. Nyt lähdettiin. Onko vähän makeet? Nyt on hieno. Siellä meidän avanto odottaa. Aurinko lämmittää ja niin mukavasti. Kyllä. Mikäs tässä? Kyllä meidän kelpa. Hommi. Kaasuhommi.
mun pakkanen on niin kuin tämmönen hiukan kympimpää, niin mä en mene kaasulla vähän enempiä. Mä olen tässä Raisannan kaasun suurkuluttaja, mutta onneksi se varasto on tosiaan noin. Siitä saadaan edullisen 30 euro hinta. Sulla tulee tässä aamujumppa nyt sit. Niin tulee. Yleensä mä olen se auto ottanut, kun mä sen verran laiska, niin mennen tullen, kun tuossa ajelen, niin heittää tyhjän takakonttiin. Mutta nyt, nyt reippaillaan. Hieno talvinen päivä. Joo, me reippaillaan Elmon kanssa nyt toiseen suuntaan. Tämä etutelttohan toimii ihan hyvin tässä sateensuojana. Nythän tässä on semmoinen homma, että kun tulee kovat pakkaset ja meidän Alden pakoputki on sitten juuri täällä sisällä teltas, niin sieltä tulee lämmintä ilmaa ja tämähän nyt ei eristä juuri mitään, niin tämähän kondensoituu nyt sitten se lämmin ilma tähän teltan sisäpintaan ja nyt tässä saa tehdä sitten lumihommia niin sisä kuin ulkopuolellakin. Huomenta. Pakkasta on 20 astetta. Ja töihin lähdössä. Meillä on semmoinen sanonta ollut tässä vuosia, että jos jotain tehdään, niin tehdään se sitten kunnolla eikä mitään puuhostella. Mutta se siis nähdään se, että kun päätettiin kokeilla tätä talviasumista Suomen talvessa, niin eletään sitten kunnon Suomen talveen, eikä mitään puuhastelua. Ja kyllä nyt on pakkasta. Onneksi mökissä on lämmin. Meidän lisäksi täällä Rairanas on talvehtinut varmaan 5 tai 6 vaunukuntaa. Ja tässä kohtaa täytyy kyllä antaa iso kiitos tämän Rairannan isännille siitä, että tämä oli viimeisen päällä hiakotettu ja aurattu koko talve. Että kyllä he piti meistä tosi hyvää huolta. Viikonlopuksi tänne tulee aina tietysti sit enempi porukkaa. Saunathan lämpee täällä keskiviikko, perjantai ja lauanta. Ja onhan se tietysti kivaa, kun tuossa on tuo avanto vielä vieressä. Me hommattiin ennen joulua air fryeri ja se onkin ollut kovas käytös. Ja nyt kun saatiin joululahjaksi vielä toi keittokirja, niin nyt sit on reseptejä kokeiltu moneen lähtöön. Hello! Hello! Mitäs touhuu? Tiskikone käynnissä. Joo, tässä on niin karttailla astianpesukone. Luksusmalli. Tää on hyvä. Samaa kuin tää astianpesukone, niin tää on myöskin automaattinen kaasuplovaite. En pakkas, jos on vaihtanut täällä usein. Mutta tää on liian mitään. Hyvä mielikin. Mitäs meillä on kaasuun mennyt näillä pakkasilla? Nyt kun on ollut kova pakkasen, niin kyllä me varmaan menee semmonen 2,5 päivää riittää pullo. Ehkä 3 päivää, 2,5.
Mun mökissä on lämmin. Että tota, se maksaa 30 euroa pullo täyttä täällä. Ja tota, kun nyt kun kelit taas lämpeni, eikö se sit tiputtaa, sit mennä muutama päivä enemmän. Ei paha, ei paha. Että tota, 3 pulloa tässä nyt on kierros, että aina on niinku... Ja nyt kun on tää kaasuhomma tarkastettu, niin tässähän meni niin, että ensimmäinen lokakuuta viiva 31.3. eli maaliskuun loppu, niin meillä meni kaiken kaikkiaan 38 pulloa kaasua ja mehän lämmitettiin pelkästään kaasulle, että valosähkö oli sitten vaan ainoastaan tuohon valaistukseen. Toi auttoi aika paljon, kun me laitettiin uusi tota tuulilasipeitä. Meillä oli siinä semmoinen, se oli vähän kyllä hepponen, että tota, nyt siinä on tuonne paksumpi joku toppakangas tikka, niin se on kyllä selvästi tota lämpimämmän tuntunut koko auto vielä tuot keuhun. Se oli hyvä homma. Näin kun asustetaan vähän pienissä neliöissä, niin välillä joku kysyy, että eikö rupe ahdistamaan ja seinä kaatumaan päällä. Mut onneksi oven kun aukaisee, niin tontti on iso, vaikka mökki onkin pieni. Aina saa omaa aikaa ja voi lähteä ulos ovesta. Niin äkki se maisema ja kelit muuttuu. Pari päivää plussaa ja vähän vettä joukkoon. Äkkiä hanki laskee. Onkin liukasta. Mut toisaalta noitten umpihankien keskellä sitä ajatteli, että se lumi koskaan sulaa, että saatais auto irti hangesta. Päästäis oikeesti liikkeelle. Mutta eihän siihen mene kuin yksi hujaus, sit kun kelit vaihtuu. Hieno homma kevättä kohti. Ensimmäinen keväinen päivä, kun saadaan nauttia auringon lämmöstä. Oh. Onko vähän hieno? On kyllä. Tätä on odotettu. On kyllä ihan pesti. Vähän pesti niin kuin. No vähän pesti. Me ollaan nyt sit oltu täällä Rairannassa. Mitä 3,5 kuukautta vai? Helmikuu. Joka marras, joulu, tammi. 4,5 kuukautta. Niin kauan. Joo. Se on helmikuun puoliväli. Mitä helmikuun puoliväli? Tässä ajatuksia nyt sitten. Tästä tota, no niin asumisesta täällä. Niin. Kuin me on pärjätty? Hyvin me ollaan pärjätty. Nyt tiedetään, millaista on assua autossa talvi. Jotain on niin täällä Suomessa. Kyllä autossa pärjää hyvin ja Rairannassa on kaikki palvelut ollut talve auki, on niin kuin saunat ja 3 kertaa viikossa ja tietenkin sit niin kuin suihkut, joka ne on nyt ja selväkin ja keittiöt ja no muuta. Et kaiken kaikkiaan ihan hyvin pärjätty. Yksinkertaista elämää. Oh. Kaikko lähellä, käden ulottuvilla, niin kuin sanoit. On ja sitten semmoinen, mikä on tässä huomannut, että kun sitä
tavaraa ollut kauheasti, niin aika vähän ihminen pärjää ja niin edelleen. Että ihan terapeuttinen puoli vuotta. Kyllä. Meillä on lyhkäinen työmatka. Joo, nyt on helmikuun puolella, nyt on kuukausi tässä aikaa. Kuukausi aikaa ja itse asiassa puolitoista kuukautta, niin sitten me lähdetään reisun päälle. Seuraava seikkailu odottaa. Nyt hoidetaan tää tässä pois. Nyt teki pirun kivaa ulkoilua ilmaa, vaikka on pian pakkanen, niin tehdään tässä niinku kevät paljon paremmaksi. Kohta vesi tippuu räystäisiä. Ai, että, kato kevään lapsi. Kevätaurinko on sen verran ylhäällä. Meidän aika purkat toi teltta, kun tuossa takaa näkyy. Lokakuussa se pistettiin pystyyn. Ja se on tuommoinen ilmateltta. Ei se varmaan tarkoitettu niin kuin ihan talviolosuhteisiin, mutta me se toimisi ihan hyvin sadesuojana ja niin kuin muuta siinä. Oli kyllä ihan hyvä. Haasteisiin oli hiukan siinä semmoista, että meidän Alden pakoputki tulee tänne teltan sisälle. Ja sehän kerää sitten tietysti kosteut sinne aika lailla, että kovin pakkasin. Me oltiin siellä vähän niin kuin iklussin eteisessä, mutta ei se haitannut. Mutta nyt meillä olisi aika se tosiaan purkaa. No niin, homma tuli hoidettu, teltta purettu ja viedään teltta kuivumaan tuonne alakertaan. Ja se olisi sitten muutama päivä ja lähdetään liikkeelle. Aika hyvää fiiliksiä. Joo, totuuden hetki on koittanut. Joo. Auto on käynyt viimeksi lokakuussa. Nyt olisi aika lähteä. Että ajatuksella on lähteä. Katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Valot syttyy. Niin, tää tulee. Vihdoinkin tien päällä taas. Kyllä nyt on naama näkkäri, kun lähdetään Eurooppa-tuuri 2.0, niin kuin fiksusti sanotaan. Kyllä, kyllä. Pitkä talvi takana ja ollaan painettu duunia kovasti. Joo. Rairannassa vietetty talvi matkailuautossa. Ja nyt tiedetään semmoista, millaista on assus Suomen talvessa matkailuautossa. Edellinen talvi meni Espanjassa ja tuo Portugalissa. Sitten sieltä tullessa me päätettiin, että kyllä me nyt sitten katsotaan tämä Suomenkin talvi, millaista on auto siellä. Ensi talve ollaan kotoa. Joo, kyllä me nyt sitten tiedetään, että mitä se on. Hyvin me pärjättiin, tarjettiin hyvin ja on helppo käydä töissä. Joo. Mutta tuommoinen paikallas oleminen, ei, se ei ole kyllä meidän juttu. Ei ole. Kyllä täytyy päästä liikkeelle. Joo, mutta kyllä se nyt siinä meni. Tämä on ollut aika tämmöis, niin kuin pienissä neljöissä, kun ollaan, niin tavaran määrä on vähäistä ja elämä on yksinkertaista ja helppoa. Mutta pääasia on tietenkin se, että mennään hyvän fiiliksellä ja taas mennään eteenpäin. Huomenna lähtee lautta kello 15. Travemünde ja me ollaan siellä mukaan. Todellakin.